Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olisi aiheena reissu Seinäjoelle Drifting SM Pro-kauden avausosakilpailuun. Nyt ollaan lähes kotota. 330 kilsaa näyttäisi olevan matkaa kisapaikalle. Ei muuta kuin tervetuloa matkaan mukaan. Ainakin yhden pysähdyksen taktiikalla mennään. Viikonlopulle eväät varmuuden vuoksi. Ja tietysti K-kaupasta. City Market Pirkkala tällä hetkellä. Tällä reissulla osui matkan varrelle sopivasti, niin käytiin sieltä hakea pussillinen evästä, niin jos tulee kiire tehdessä, niin ei tarvi sitten ressailla, että ehtiikö sitä ruokahuoltoa syömään ja tämmöstä, niin kyllä se kelpaa. Tääkin on 24H paikka, että ei jos tarvinnut olisi tälleen päivässä aikaa mennä, mutta ei muuta kuin käännetään keulaa sitten seuraava City Marketin suuntaan Seinäjoelle, niin katsotaan jos on unohtanut jotain, mutta ei muuta kuin matka jatkuu. Kamera haluaa näköjään keskittää johonkin muualle. Ymmärrän tietysti, että tää on sen verran älykäs kamera, että ei haluaisi mitään vastenmielistä kuvata ja meikäläinen on nyt ruudun keskellä. Tällaista on. Mut ei mitään. Tarina jatkuu. Vähän tämmöstä liikennepodisi-osastoa tähän väliin. Tässä maantietä ajellessa, kun vettä sataa kaatamalla, niin on se perkele ihme, kun ei voida niitä ajovaloja käyttää tämmöiseen vesisateen, vai ei kun päiväajovaloilla. Ja sit kun täällä olisi hitaampia, mitä pitäisi päästä ihan rajoitusten mukaankin ohi, kun on 100 rajoitus ja edes auto ajaa 80, niin kun ei oikein näe noita vastaan tulevia autoja, kun painetaan perkele niillä päiväajovaloilla. Mutta ei muuta. Yritetään päästä perille ja eikä hermostuta liikenteessä, koska silloin ei mitään hyvää seuraa, mutta muistakaa se opetus, että jos ei vähintään kerran päivässä hermostu liikenteessä, niin sitten ei keskity siihen tarpeeksi. Noniin. Me on saavuttu Seinäjoelle ja siinä on meidän taukotupa. Tolppasen tuoma Hyymäri ja tää meillä on lähtökaari ja siellähän on Liikennepodisi podcastistakin tuttu Arska näköjään taas spekuloimassa. Pitääköhän mennä kyselemään vähän mikä meininki. Päivää. Ai että. Viralliset valvojat. Noniin. Seinäjoelta löydettiin meidän taukohuone. Timo on tullut matkaajalla. Joo, tämä on hyvä ja toimiva tähän on. Viime vuonna muuten vedettiin Lahden kisa selostaa tästä kyseisestä laitteesta. Tää oli oikein hyvä. Nyt saa auto olla ainakin tässä lajittelua odotellessa niin vähän eri syystä käynnissä. Tää tulee vettä kaatamalla, mutta pitäisi ennen lajittelua vesisade loppuun. Päästään sitten toivottavasti selostelemaan ja kommentoimaan kuivaskelissä, mutta meidän kelpaa. Meillä on täällä jääkaappi ja saadaan omat eväät pidettyä. Ei tuu nälkäkiukkuun. Meillä on kaikki hyvin. Mitäs Timo muuta? Nyt se SM-kausi sit vihdoinkin alkaa. No onhan tätä odotettu. Ihan mukavaa. Että ollaan käyty vähän parit muut pikkukisat tuossa vetäsemässä ja sitten Niin, vähän lämmittelemässä. Niin, mutta nyt sitten ihan niinku SM-sarja käyntiin. Niin, oikein virallinen. Oikein FIAN-alainen sarja niin sanotusti. Ei oo mitään kyläkisoja. Joo, ei oo ja ihan hyvä meininki. 35 kuskia ilmoittautunut. Sieltähän avauskisaan. Niin, jos oikein hyvin menee, niin sit saadaan sit täys 3-2. Pisteitähän pitää saada. Täältä ei 0 pisteellä sit lähetä kaavioon. Että se on niinku pakko hoitaa ne pisteet päästäkseen. Ja joo, lähellä varmaan tullaan olemaan. Kyllähän sitä yleensä aina vähän niitä tuhoja tulee. Autoja särkyy varsinkin kauden ensimmäisissä kisoissa. Mutta joo, ja betoni on aika pirullisen lähellä. Ja nyt kello pikkasen vaille 4 alkaa treeni. Vettä tulee kaatamalla. Toivottavasti kukaan nyt ei autossa hajota ensimmäisen tunnin aikana. Säätiedotusten puolesta iltaa kohden pitäisi vesisade loppuun. Lajittelut alkaa 8, niin ehkä me silloin olisi siinä vaiheessa taas kuivaa keli. Joo, kyllä se näyttää sille, että se kuivuu ja nyt on tietysti hyvä se puoli, että ei ole vielä päästy reenaamaan ollenkaan niin kuin kuivalla. Niin siellä ei ole nyt sitä kumia tuossa alla, mikä menee sitten vesisateella liukkaaksi. Niin, se on kyllä totta joo, että toi on ihan niin sanottu puhdas asfaltti. Ja hyvin pesty oikein tässä tänä päivänä. Se on nyt hyvin pesty. Ei pitäisi olla pölyäkään sitten enää. Kyllä siellä ainakaan haittanut.
Kunhan vaan se vesisade loppuisi, mut joo, tänään tässä laitetaan lajitteluun. Vähän tämmöistä vlog-tyylistä videoa. Katsotaan kaikenlaisia erilaisia juttuja nyt, kun mä ton kameran kanssa innostuin. No niin, ei mitään, se on ihan mukava, niin saadaan vähän semmoista mitä selostaja ja kommentaattori touhua. Viikonloppuun aikana voitaisiin vähän semmonen tempasta tästä, niin katsotaan, jos minä joskus innostun sitten ottamaan itse kameran, niin mä teen enemmän sitä kommentaattorin kannalta se. Jos sille on kysyntää, hei, niin laittakaa jotakin kommenttia Leiskalle tulemaan, niin mä voisin tehdä sellaisen. Joo, mä voin Timolle sit sanoa, että käy lukea kommentit, ne haluu, mutta tää on tietysti se, että kun tämmöstä lähtee tekemään, niin tää aiheuttaa omaa ongelmansa. En tiedä kuinka paljon tässä ehtii viikonlopun aikana kuvailla, mutta yritän parhaani mukaan ja katsotaan mitä tulee. Ja sekin on paljon mahdollista, että tätä videoa ei ikinä julkaista mihinkään. Mutta onpahan kuvailtu. No saadaan näitä pikkupätkiä sitten. Niin leikellään näitä sit kasaan, mutta tämmöstä glamouri on, että kaupasta on käyty evästä hakea ja niitä napostellaan täällä ja odotellaan, että kisa alkaa. Mutta kyllä se on taas hyvä fiilis, kun sut näki. No joo, mikä siinä? Siinähän fiilis aina paranee, kun pääsee minun seuraan. Minä kyllä ymmärrän oikein hyvin, mutta joo, eihän tämä samanlaista glamouria ole, mitä voisi kuvitella, jos Formula 1 katsoo. Niin mä luulen, että siellä on vähän eri lailla hommat. Tai mistäs minä sitä tiedän? Niin, en mä tiedä pääseekö ne aina paikan päälle selostaa. Niin, ja onko se sit pääsemistä. Mä periaatteessa kyllä tavallaan se olisi ihan mielenkiintoinen kokemus jossain vaiheessa vetää etänä selostus. Jostain niinku oikeesti ihan studiosta, missä ei olisi mitään häiriötekijöitä. Sä saisit just niin paljon eväitä kasaa siihen sun viereen, kun sä teet sitä hommaa ja niinku ihan vaan pelkästään se. Joo, se varmasti voisi olla ja kerran ollaan jo käyty kokeilemassa nyt sitä, että etänä on ohjaus. Ja se kyllä toimi tosi hyvin. Se oli todella hyvä juttu. Mä uskon kyllä tähänkin, että nyt mä tiedän kuka täälläkin on ohjaajana. Ehkä yritän se tähän videolle käydä häneltäkin kysyä kuulumiset, mutta tiedän Ukon vakuutti viime vuonna hänen tekeminen, niin mä oon kyllä ihan luottavaisin mielin täällä. Ja hän on saanut ne tekniset jutut tehtyä, mitä käsittääkseni ainakin mitä mä oon toivonut. Niin hyvä se varmaan tälleenkin tulee, mutta kyllä tää tästä. Kyllä. Ja meillähän on odotettavissa tuolla taas ihan hyvä selostama päästään suht tuoreeseen sprinteriin istuskelemaan nahkapenkeille. Joo, no mä en ole vielä itse asiassa sisään käynyt. Kattelin ulkopuolelta, että ei ole vielä kilpiä laitettu, että on ilmeisesti siis suhteellisen uusi. Joo, kyllä, just näin. Hyvä. No mutta ei se mitään, otetaan vaikka seuraavaa pätkää sieltä, että nyt on tää meidän taukotila esitelty. Mut tosta kun ikkunasta katsotaan kameraa ylitte, niin noin kaukana on selostamo ja mulla on oma auto sit tossa suunnassa. Ei tarvi hirveästi liikkua ja me ollaan kumminkin ruumirakenteeltaan semmosia, että me ei hirveästi liikuta. Ei yleensä sen huomaa tästä vatsan seudusta kyllä, että me mieluummin istutaan ja syyään. Niin no, se on, joo. Me jatketaan syömistä, mutta tällaista. On, mulla on tämmönen kuule kamera, Kontsa-kamera. Carsportti tarjoaa meidän tämän viikonlopun työpaikan mulle ja Tolppaselle. Tolppanen on mennyt sinne oikein kattelee, että millaista tää riftingi on ikkunasta. Ensimmäiset treenit menossa ja kattokaa kuka on tällä puolella kuvaa. Piuha äijä! Te olette tästä äijästä kuullut, mutta on harvemmin tällä puolella kameraa. Harmittaako Emil olla sillä puolella? Kyllä tää on aika ahistavaa. Siksi munkin mielestä on paljon mukavampaa olla täällä niinku sun puolella kameraa. Joo, meillä on Bayer Car, niin ihan tulee uudet sprinterit meillä ja vieressä tuomaristolla. Jatko-ohjaamolla, tää on ainakin Carsportin tekemä, ehkä toi naapurikin, pitää käydä katsoa niitä autoja, että on kummalla paremmat varustelut, että onko mennyt valinta oikein. Mutta kyllä meidän kelpaa, meillä on tää screenit, grafiikat, systeemit, luurit, kaikki odottaa. Me ei odoteta enää kun kisa alkuun Timon kanssa päästään menemään. Miltä se Timo näyttää? Liukasta on vähän vielä. Vähän on vielä lipsakkaa, mutta ihan hyvälle se ruppee näyttämään, ei siinä mitään. Kaikki hyvin. Kyllä, just näin. Se on kauden avaus. Lähempänä kuin koskaan. Ajane. Mä tässä katon, mä oon vähän tämmöstä vlog-henkistä juttua. Meinasin sanoa, että tervetuloa Leiskan uudelle videolle. Voit sanoa, voisi olla, että alkaa tästäkin kohdasta. Mistä tätä ikinä tietää? Sä voit editoida. Susta on tulla velho, edit-velho. Ei. Mä pääsin kuvaamaan piuhaa ja äsken niin toiseen puolelle kameraa. Wow. Mitä se teki, töitäkö? Ei, juteltiin vaan. Tai siis teki töitä. Töitähän se on se juttelukin sille. Okei, no hei, tervetuloa nyt kuitenkin minunkin puolestani tänne ihan piipsateiseen Seinäjoelle. Vedet, tai siis jalaton vesimärät, vaikka ehdin kävellä siis 5 senttiä matkaa tuolla pihalla. Ja joo, vähän semmonen latistaa tunnelmaa kyllä tää keli, pakko myöntää, että kiva nyt tuolla vesimärkänä haastatella ihmisia. No me ollaan tossa Timon kanssa istuskeltu just autossa, oltiin ensin matkaa ja nyt on tää itse asiassa meidän Carsportin, tai Bayer Carin
selostuskoppi. Meillä on taas puitteet ihan kohdallaan, mutta elätellään vaan toiveita ja seuraillaan säätiedotuksia, että vesisade pitäisi loppua ennen lajittelua. Ja huomenna pitäisi olla kuulemma parempi keli, kun en mä ihan rehellisesti sanoin, että mä en seuraa säätiedotuksia, kun se ei vaikuta mun tekemiseen. Mun pitää olla töissä niin, joka meidän pitää tehdä tää niin. silti. Niin. Ja sitä mä oon nyt mieltä, että me voitais lähteä nyt, kun meillä ei mitään muuta ole, niin lähteä kuvaamaan esimerkiksi alkujuonto. Alkujuonto? Juu. No mut johonkin sisätilaan sit? Juu. Ahaa. Me ollaan keksitty jotain teidän päänmenoksi. Oi helvetti. Mulla on vähän selkä kipeä, että parempi olla lähellä. Paskanmarjat enää oo se osteopaatilla käynyt ja nyt kuulkaa mennään. Timo ja Emil on nähnyt, miten hyvin mä liikun tässä. Siksi mä nyt yritän istua. Mä en tiedä, pääseekö tästä tuolista enää ylös. Siinä ei tarvinnut liikkua siinä alkujonossa. No niin, mutta ois se kiva, että liikkuu. No, mutta eikö se voisi tehdä tässä? Siinäkin. Tähän jutussa voi istua. Totta, siinä jutussa voi istua. Totta. Joo, kyllä tästä hyvä tulee. Tästä... Joo, selällä maku, joo, tää kun kyllä mä sit innottu tähän hommaan. Tulee niin hyvä. Joo. Kattokaa sit live-lähetykset myöhemmin, että mikä se pitäisiköhän oli. Hei Emil, sä hoidat mulle sen pätkän, mä leikkaan sen tähän sen alkujuonon tämän kohdan perään. Katsotaan miten huono siitä tuli. Kättä päälle, että lähet mukaan nyt. Noniin. Eikö mulla on tää kamera tässä kädessä, sori. Vasen käsi. Ei, mulla on selkä ihan helvetin. No moikka! Tervetuloa seuraamaan Drift SM Pro-luokan kauden avaisosakilpailua Seinäjoelta. Mä oon Jane Hölsö ja mun kanssa äänessä on Arto Leiska-Leinonen ja Timo Tolppanen. Ja pääsponsorina toimii Koneita.com. Nyt lajittelujen pari. Hei, nyt on vedetty vähän fyysistä osuutta. Laittakaa kommentteja, mitä te tykkäsitte tosta Janen käsikirjoittamasta. Joo, siitä kyllä varmaan paistaa aika äkkiä, että onko se meikän käsikirjoitus vai ei. Niin, jos sitten muuta, niin kattokaa niistä live-plansseista, niin kenellä meistä lukee Tuutson Activity Park. Sulla ei ollut, sulla on joku kuntosali ja mulla on joku autovaroasaliike. Vahvasti siitä paistaa lapsellisuus. Hei. Vai? Jumaliste, kattokaa ihmiset. Tää on komentokeskus. Tässä pitää pystyä paremmin monia jo kuin allekirjoittanut. On niin paljon kuvaruutuja, mutta täältä se taika lähtee ja me ei yritetä Tolppasen kanssa sit pilata sitä, mitä se tulee ulos. Mutta Flying Fin TVstä näette, mitä tällaisesta kopista saadaan aikaa. Ai ei oo enää kauaa. Kohta lähtee kauden ensimmäisen kisa lajittelu liikkeelle. Joo, eli tuolta kuvasta katsottuna radan vasemmasta yläkulmasta siellä on lähtöpaikka. No nyt meiltä hävisi siitä pois näköiseltä se. No katsotaan videolta. Eli tässä on ykkösklippi radan vasemmassa laidassa. Sieltä lähdetään hakemaan tuonne aivan vallille kakkosklipille. Se kaartaa tuolta tuommoisen hevosen kengän muotoisen pätkän. Sen jälkeen on heti klippi 3. Se käydään oikealla eturenkaalla. Sitten klippi 4 vasen eturengas. Ja sitten mennään taas vallille klippi 5. Ja siellä takavallilla klippi 6 ja seuraavalla vallilla klippi 7. Eli nämä kaikki ulkoklippejä käydään ne täyttämässä. Sieltä radan keskiosaan ja lähdetään vasenta takarengasta hakemaan tuohon klippi numero 8, heti perään klippi 9. Ja sitten palataan takaisin tänne hevosenkenkälenkille klippi numero 10 ja sen jälkeen saavutaan siitä sitten hallitusti maaliin. Tää on tosiaan sellainen rata, että tässä kun vaan osuu niille kaikille klipeille, niin nuo välialueet tulee menemään kyllä ihan automaattisesti sitten oikeaan ajolinjaan pitkin. Joo, ja kuten nyt tässä ratakartasta näette, niin klipit 1 ja 9 ja 2 ja 10 ovat niinku samaa aluetta. Eli mennään vähän niinku jo toiselle. Lajittelupäivä valmis. Joo. Saatiin turvapäällikkökin tähän. Turvapäällikkö teille tulee meidän huomenna koppiin, niin hän pääsee kuvaan. Moi Heikki, miten meni päivä sun osalta? Siinähän se meni. Meni, kun antaa mennä vaan. Niin, tuli oltaan. Timo aina karkaan se. Line-up-spotterina ja ratatyyppinä ja turvapäällikkönä. Mut tuhan me saat meidän apupaikana. No niin. Tai vahtimassa meitä, mikä se nyt ikinä se rooli on. Vanha hyvä homma. Se on hyvä homma ja nyt me tiedetään, että se on hallus, koska kaaviovaiheessa me tarvitaan kyllä kuulemista, kilpailutapahtumia. Me ei voida sitä itse kuunnella, niin nyt sä oot sen tekemässä. 14 vuotta kokemusta. Mä uskon ja sä oot aikaisemminkin sitä ollut meille tekemässä, niin tästä tulee hyvä. Ehkä se tulee. Nyt me lähdetään. Missä sä majoitut? Sä majoitut omassa. Mulla on oma. Se on tietysti yksi vaihtoehto. Me lähdetään Timon kanssa me lähdetään meidän majoituspisteelle. Te näette seuraavaa pätkällä, mistä me se löydetään. On mahtava paikka. Tsiigatkaa meidän majoituspaikkaa. Terve. Laihia ja koko Pohjanmaa, ehkä koko Länsi-Suomen tavoitellut poikamies. Majoittaa meidän.
Te olette ainoat, joka tavoittelua. No mut hei, joku tavoittelee. Hei, kato, tää on tätä nykyaikaa. Siinä on se. Detleffiin sähköt päälle. Kyllä. Pysy meidän kytkilevy pizzat lämpöisenä. Vai kylmänä. Riippuu vähän miten se on säädetty. Mitäs Anssi? Sä tulit reissusta. Joo. Et lähtenyt Seinäjoelle. Ei. Katoitko telkkarista? Ei ATK-laitteelta mä katsoin. ATKsta. Jumalista. Oliks mahtavaa? No, keli ainakin näytti todella ikävältä. Joo, meillä oli harmillinen, kun meillä oli se siisti sisätyöpaikka. Ai et. Jos pökkää stepselin kiinni, niin kuuluskoon vain raps. Ai että. Joo, Anssi. Timokin olisi saanut sisäpaikan, mutta Timo haluaa yöpyä Detleffissä niinku. Tökkää vaan se. Ja tökkäsi sinne. Ota katso, kokeillaan saadaanko Anssi tekee. Hetki. Mulla on tuollainen Asia. Silloin kato etäkytkettävä pistorasia. Se pitää laittaa. Se ei ollut näköis päällä. Nyt. Kato. Ai että. On se, kato, teknik. Jumalisten laihialla kaikki. On langattomat sähkötkin. Bluetooth-sähköä. On mahtavaa. Tai Fifiä tuolla. Fifi, joo niin. Joo. Noniin, moikku. Katsotaan, jos tässä vielä kuvaillaan jotain. Voiko videolla näkyy alkoholijuomia? Niitä on täällä myös. Ei tää on. Mä oon aina laittanut YouTubea, että lapsille sopimaton. Masterchef laihia. Oi. Meillä on pizzaa. Meillä on kaikkea. Oi saakeli. Täällä on kaikki. Lämmintä ruokaa, sisävessat, suihkut, kaikki on käytössä. Ai että. Hierova tuoli, nyt mun pitää kytkeä se jotenkin päälle ja hieroa vielä kipeät selkää. Kyllä meidän kelpaa, Timo, eikö kelpaa? Kannatti tulla Anssin luo. Kato miten paljon täällä on viinaakin. Herra jes, täällä on kaikki. Jatketaan taas jossain vaiheessa, viimeistä aamulla. Ai että, on mahtava laite selkävammaiselle. Eilen illalla tossa istui varmaan toista tuntia tossa eri ohjelmiin möyhin, kun Tolppanen ja Anssi kävi saunassa ja mä niinku ehkä kuulijat katsojat tietää, mä en hirveä kova poika saunaa. Oi että, jumalista millaista kahvikuppi. Oman mainoksen uhri. Oma mainoksen uhri, joo. Anssi on joskus hullutellut ja ostanut liikennepodissa kahvikupit. Odotaan Anssin kanssa aamupala. Tolppanen lähti jo kuljettaa kokousta kohti, mutta se on Tolppasen hommi, niin mutta Anssin kanssa tässä kuule. Sosiaalisoida. Vaikka sosiaalista ei ollakaan, mutta Saatetaan vielä ollakin. niin ei, mistä sitä ikinä tietää. Minkä tämä maailma mennään? Ei, toivottavasti ei nyt siihen. Mutta mitä Anssi, sä et lähde Seinäjoelle? En mä lähde, on niin kylmän näköistä. Niin on. Ja sitähän voi katsoa Flying Fin TV:stä. Sieltähän sitä kelpaa kahtella. Me ruvetaan Annistin kanssa syömään aamupalaa ja tervetuloa uuteen päivään. Moi moi! Uusi päivä tai ei tää nyt enää uusi päivä, aamuhan alkoi mahtavasti laihia Anssin luona. Nyt on päästy radan varteen. Täällä on reenit menossa. Aurinko paistaa, porukkaa ihan siististi. Ja katsotaan vähän, otetaan vähän kuvaa tuolta ihan oikein radaltakin tämmöstä niinku racing-videoa, pyörätetään kameran näyttö ympäri. Ja aloitetaan siitä, että kuvataan kuvaajia, koska ne ei ole ikinä valmiit tähän hommaan. Täällä on kovan luokan tekijämiehiä. Putket pötköllä. Katsotaan Jeppe Airaksinen ja Eetu Kuusinen. Airaksinen käynyt autossa laittaa kuntoon. Oho! Ja mähän sain nyt sitten näköjään live-video siihen, kun siipi ei oo enää kunnossa. Hupsista lalla. Ei ollut eka kerta tälle viikolla, kun Airaksinen ottaa seinään. Nyt aika rajun näköinen osuma. Ja toivotaan, että mies on kunnossa. Joo, kyllä siellä elonmerkkejä. Tää on tällaista betonirändis meneminen. Ja eri hinausta paikalle.
Mitäs meidän kuvaajat? Te tykkäätte tästä aina yhtä paljon, että teitä kuvaillaan, niin mä ajattelin, että mä tuun välillä kostaa tätä. Täällä yrittää päästä porukka piiloon, niin mä menen enemmän kuvailemaan. Moi. Morjes. Mitä Mersumies? Nyt oli lähellä kisa. Nyt oli lähellä, joo. Mitä sulla tulee hallilta? 5 kilsaa? Ei, no kotoa tulee sen, olisiko 8. 8? No se on ihan ok. Ei voi väittää, että etäisyys olisi tällä kertaa este. No mutta oot sä kauempanakin käynyt, niin tämähän oli silleen niinku helppo tulla. Kuinka kauan sä oot, Kari, kuvaillut? Toistakymmentä vuotta pitkästi. Hei, mikä se sun sivusto on, mistä sun kuvia voi katsoa? Se on luckydogproductions.kuvat.fi. Sieltä löytyy. Kato, painetaan mainos tänne. Mä teen vähän tämmöstä vlogin-henkistä kuvioa. Right. Niin Täytyy sanoa, että ne on saanut hienon radan tänne kyllä nyt. Että tää on varmaan paras, mitä tällä areenalla on ollut. No ei tänne joo, sit pitää varmaan jo koko parkkipaikka sulkea täältä, jos tänne haluaa. Nyt on vauhtia. Joo, ja valitettavasti nyt Airaksi siellä vähän liikaakin vauhtia, mutta no mä häiritsen seuraavia kuvaajia. Te kaikki vihaatte yhtä paljon tätä. Ei, me rakastetaan sua. Niin on mua, mutta te tästä kuvaamisesta ette tykkää, että mä kuvaan teitä. No joo. Samu! Miten on mennyt? Ihan jee. Sait hyvin nukuttua? Sain, koira vieressä. Koira vieressä. Ne on komeata lähteä kuule tänne asti. Oh. Mistä sen Samun kuvat näkee, jos joku haluaa käydä kattelemaan niin? Samu fotografi. Löytyy Instasta ja siellä on linkkejä. Joo. Kato, annetaan teille näkyvyyttä, kun te ette ole ikinä tällä puolella kuvaa. Ei niin. Mä tuun kiusaamaan teitä. No ei, siitä varmaan. Niin. Pääset Saari. Vähän se lentää maaliin. Voi ei. Älä aja sinne maalilla täkkö. Seuraava kuvaaja. Miltä sun kuvat löytyy? Instasta Liude Pictures ja sitten liude.pictures.fi löytyy niinku nettisaitilta. Kuvasivustolta. Joo. No monihan käyttääkin. Se on se kuvat.fi on kyllä. Toimiva palvelu. Eli Timo Liukko. Mitäs? Sullakin on aika lyhyt matka tähän radalle. Tosta Nurmasta. Tuleekohan vajaa 10 kilsaa. Joo. Ja tänäänhän täällä näyttää se rata. Kyllä. Keli olevan niinku mallillaan. Tänään näyttää, että tulee ihan hyvä keli. Toivotaan, ettei tuu vettä. Kyllä. Täällä on näköjään täällä on vähän Nikolahas maalailee vissiin klippejä kohta. No se tietysti se helpottaa just maalaamista, kun se toimisi se kone, mutta on se ainakin jollain tavalla toiminut, että se on ainakin laskenut ne maalit tähän asfaltille. Oi, tuolla on yksi kuva. En mä sua Ari häiritse, kun sä et halua kumminkaan. Nyt mä käyn hyökkää ton yhden kimppuun. Mä tuun Jonsu seuraavaksi sit sua. Yläriksi. Katos ylöspäin. Katos sinne sisään. Joo, kato ylöspäin. Mies thumbnailia takaa. Kyllä. Nyt laitetaan kuule muuta tällekin itse asiassa. Mä voin tästä tilailla sul thumbnaili. Tää on tämmönen retki Seinäjoelle. Mä oon tässä nyt jo tossa kun mä lähdin kotota ajelemaan tänne perjantai-aamuna, niin joo. Mä laitoin ensimmäiset jutut. Ja tässä mä oon nyt, mitä mä oon tässä touhuillut ja ehtinyt kameraa käyttää. Välillä on joku muukin ollut mun kamera puikoissa. En mä tiedä. Tehdään tästä joku semmonen. Siinähän vois mitä se Kari, joka kuvailee meidät tuolta sivussa, niin mikä se olisi se Seinäjoen maamerkki? Eikö se pitäisi olla se Lakeuden risti melkein? Kun ollaan uskon miehiä, niin sehän voisi olla, että joo. Noniin, olisiko se vähän semmonen, että sä oot kova kuvamanipuloija, että mä olisin silleen kädet levällään niin kuin se Kristuspatsas tuo Rio de Janeirossa Lakeuden ristin päällä, niin kuinkakohan moni loukkaantuisi siitä? No katokaa, te ootte nähnyt mikä tää thumbnaili on, mutta hullui ideoita, mutta katsotaan mitä saa. Tenho on siis tehnyt thumbnailit nyt mun siinä vaiheessa, kun mä YouTubeen menin, niin kyllä. Sä teet riittävän hyvää jälkeen. No ei. Nää on kovia kuvaajia, mutta moni kuvaaja aina sanoo, että en mä osaa mitään tommosia thumbnaileja tehdä. Ja vihjeet tuli ja kylläpä mä oon sun käden jälkeen nähnyt, että millaista se on. Mistä sun kuvat löytää? Instagram, se nyt melkein paras paikka on. Tenho Photography, sieltä löytyy. Ja on mulla kuvat.fi-sivukin, mutta siellä ne kuvat on sitten myynnissä tiimeille ja muuta vastaavaa. Niin, elikkä tässä oli nyt tää hirveän hyvä pointti, minkä sä sanoit. Ihmiset, kun te näette hyviä kuvia ja tiimit, kun te näette hyviä kuvia, ostakaa niitä kuvia näitä kuvaajia. Te tuutte niinku omilla kuluilla tänne ja laitteissa on niinku rahaa. Toi on aika arvokas juttu. Monta tonnia noissakin kahdessa on?
runko on 6 tonnia uutena, linssi on 3,6. Tässä on 1,5 tonnin runko ja 2 tonnin linssi. Hyi saatana. On siinä niinku euroja. Ois se ihan kiva, jos niistä kuvista sais muutaman euron. Auton hinta tuplaantui, kun tuosta kamerarepuun kyytiin. Sisälle, joo kyllä. Toi just näin. Tää avella liikkuu. Joo. Meikäläinen, no tää on vissiin 600 kamera, millä mä meen, mutta tää on tämmöiseen käyttöön, tää on hyvä, mutta täällä on niinku, no en mä tiedä, sattumalta kamera käänsin tohon suuntaan ennen kuin Jeppe Airaksinen osui seinään. Se voi olla, että se jollain tasolla näkyy, mutta tää ei oo niinku, tää ei oo tommoseen kaukokuvaamiseen, tää on tämmöiseen lähikuvaamiseen ja ihmisten häiritsemiseen oikein hyvä laite. Kyllä. Mut ostakaa ihmiset niitä kuvia näitä kuvaajilta, niin ne voi ostaa vielä kalliimpia kameroita, mut varmaan oot vielä edelleen tappiolla tässä sun harrastuksessa. No joo, toistaiseksi. Et jos sun nyt niinku vyö täällä pyöreästi 10 tonnia roikkuu kameraa ja paljon sulla on sitten repus vielä vähän lisää. Joo, siellä on 1,5 tonnia lisää tavaraa. No ei nyt ehkä ihan niin paljon, mutta... Niin, et 4,5. Niin. On siellä tavaraa sielläkin, mutta... Niin, et semmosen... Mutta kaikki harrastukset maksaa. Se on just näin. Se on just näin, että Joo, ei mä voin sanoa, että tuo mun podcasti on ollut mulle ihan harrastus. Joo. Et nyt kun mä laitoin YouTuben puolelle, niin kiitos kun jotkut katsoo niitä videoita, niin sieltä on jotain pennejä ehkä tulossa, mutta edelleen ollaan harrastuksen puolella eikä työn puolella. Joo, kyllä. Toki nyt tää rupeaa mulle oleen työtä, koska nyt tänä kautena niin SM:lle tuun kuvaan kaikki kuvat ja Huikurin Emilia autan sitten videoinnissa ja muussa, että Joo, piuhaaja, joka tässä oli vieressä. Ja Kyllä. Niin. Se on positiivinen juttu, että kun sä tätä joka tapauksessa tekisit, sä kuvaat riittävän hyvin. Ilmeisesti. Niin. Koska mä melkein luulen, että sua on pyydetty, että sä et oo ittees myynyt ajatukseen. En varsinaisesti oo myynyt, että kyllä se on niinku pyytämällä ja sitten tietysti kun tunnetaan piireissä, niin on helppo niin toimia ja muuta. Niin kyllä. Sitähän se on. Se on sitä markkinointia, mikä toimii kaikkein parhaiten. Just näin. En mäkään varmaan yhtään keikkaa ikinä saanut juontokeikkaa sillä, että mä olisin itteeni myynyt. Aivan, kyllä. No olisiko yksi kerta ollut, mutta sekin oli, mä laitan kaverille, että teillä on tapahtuma, tarviiks ääntä. Aivan. Itse asiassa joo. No. Hyvä kun kysyt suoraan, ala tulla tossa. Tommo voi valmis maksaa, mä tullaan. Mut sekin oli nimenomaan, että siinä oli 2 riviä siinä sähköpostissa. Joo, kyllä. Mut täällähän rupee niinku hommat lutviutumaan. Kyllä. Paitsi nyt Airaksisi Jeppe osalta, mutta se saattoi olla nyt siinä, mä vähän luulen. Kyllä nyt mentiin tosi rajun näköisesti sinne betoniin. Mutta toivotaan parasta. Ja pelätään pahinta. Tää just, hei, nyt mä lähden tätä yhtä kiusaamaan, joka vissi yrittää piilotella mua. Kyllä mä tuun Jonsu sun luo, et sä pääse karkuun. Mä yritän juosta perässä. Jonsu! No moi. Moi, ihana nähdä sua täällä. Mistä sun kuvat löytyy? Mä kysyn ensimmäisenä sitten. Mä oon kaikilta kuvaajilta kysellyt, ketä mä nyt oon ehtinyt häiritä. Instagramista jonsu_fotografi ja jos haluaa nettisivulle mennä, niin www.jonsu.kuvat.fi. Elikkä sullakin se tuttu kuvat.fi-palvelu, mitä kaikki käyttää. Se on toimiva. Se on toimiva joo, ja sitten kun sieltä kautta saa laitettua sitä vaikka niin myyntiin just kuvia, niin se on hyvä sivusto. Mutta varmaan mä tunnen sen, kenen se sivusto on, niin mun tää varmaan pyytää kuulla siltä mun kaveriltani vähän jotain sponssimarkkoa, koska mä oon nyt hänen palveluun mainostanut niin kovaa. Että mut se on toimiva, niin se on joo. Niin ja se on niinku, mä sanoin, että se on varmaan 20 vuotta vanha palvelu, ainakin 15 vuotta vanha palvelu. Silloin kun mä olin nuori, niin se palvelu oli jo olemassa, niin siitä on tosi kauan aikaa. Miten on Jonsu mennyt? No, viime yö oli vähän tuskainen, mutta siis hyvin on niinku tapahtuman puolesta mennyt. Et on ollut kiva kuvata ja vähän päässyt uutta kameraa testaamaan ja sillä lailla. Ai, oot sä uuden hommannut? Mimmonen? Joo, Nikonin Z63, ihan pränikkäinen kävin hakemaan pari viikkoa sitten, kun vanha hajos, tiputin sekä rungon että objektiivin, niin piti käydä sitten äkkiseltään hakemaan sinne Espanjan reissuun sitten uusi. No mitäs on uuden rungon ja putken hinta? Me tossa käytiin vähän Tenhokin kanssa hänen kalustoon, paljon siis hänen roikkuu vyöllä. Uusi runko maksoi 3 tonnia ja putki on vanha, mutta se olisi varmaan uutena joku tonnin paikkeilla. Okei. Semmonen putki, millä mä yleensä kuvaan, niin olisi maksanut 2,5 tonnia, niin totesin, että nyt ei. Ei vielä. Ei vielä. Että ei tästä ihan niin paljon tienaa vielä, että pystyisi kertalaakista ostamaan kaiken uudestaan. Mutta sama homma, niin kuin tossa jo Tenhokin kanssa puhuttiin,
niin ostakaa niitä kuvia kyllä, kuvaajilta. Joo. Mä laitoin kans nyt maksumuurin tää kuvat, että ihan jollakin se on vaan pakko maksaa. Joo, joo. Ei auta muuta. Joo, ja sähän teet myös niin kun ihan muitakin kuvauksia kuin näitä moottoriurheilukuvauksia. Joo, eli siis mulla on studio tilattua Ulvilassa ja siellä mä kuvaan sitten ihan kissasta tyyliin vauvoihin ja lapsiperheihin ja ihan siis kaiken näköistä. Ei oo tämmösiä karvasia äijiä käynyt vielä kuvattavana? Itse asiassa on käynyt. Vaalikuvauksia tein paljon, niin siellä kyllä kävi jos jonkinnäköistä ihmistä, mutta... Joo. Mutta kaiken näköistä. Mutta siis päivätyökseni edelleen sairaanhoitajana, että se on niinku sivuduuni. Noniin, eli jos käy jotain pahempaa, niin Jonsu on sit ottaa laastarit esiin ja tulee hoitamaan. Kyllä. Just näin. Hei, mukavaa. Mä menen meidän manageriin häiritse. Se esittelee sääriä siellä nyt, ei kun hänellä oli se jalka. Sä esittelet sun sääriä, mä tuun kuvaamaan. Siis tässä manageri Panulla, ootas kun mä käännän tonne. Ruskettunut komea kanankoipi. Pohje. Joo. Ja näin heiluu nilkka ja nilkka heiluu näin. Okei. Ihan hyvä kunto se vaikuttaa. Sä teloit sitä. Kato tykit! Sä et pääsisi IFK-faniksi. No mut sä ootkin täältä päin. Niin. Joo. Joo, hei kato. Näin me mennään. Oota nyt, ei tää taivu. Tää ei suostu mun rotusääriin kuvaamaan. No joo, mulla on ehkä sisäduuni, sulle ei oo. Mitä manageri, mitä on kausi lähtenyt käyntiin? Mikäs tässä eilen oli vähän kosteempaa, tänään vähän kuivempaa. Ihan hienosti. Onneksi meillä on jutut aina kuivia. Niin no, se pitää. Ja yleensä pierut. Ei ihan aina, mutta melkein. Niin no, siis me ollaan sen ikäisiä, että yllätys voi tulla koska tahansa. Joo. Yritetään, että jutut ja pierut olisi kuivia. Jutut pysyy kuivana. Ja... Se on juuri näin. Joo. Kato, meitä salakuvataan tuolla noin. Kato, se on toi. Tenhomies. Mä vaan niin hidastas liikkeessä, että kamerat ottaa pois, mutta tästä on lähtenyt kausi käyntiin. Mä oon vähän tämmöstä tarinavideoa tässä tehnyt reissun mittaan. Katsotaan millaisen mä tässä saan leikeltyä kasaan. Hyvähän siitä tulee ja tosi makea, kun jengi on aktiivisia ja meidän lajinäkyvyys on aivan järkyttävä tällä hetkellä. Että siitä saa moni muu autourheilu ottaa tällä hetkellä mallia, enkä puhu pelkästään SM-sarjasta, vaan koko lajista. Siis onhan tämä niinku ihan uskomaton. On. Joo, ja sit niinku se, että millä tahdilla se, niinku, mulla on ollut nyt 1,5 kuukautta tai jotain, rupesin YouTubeen. Alkuun pisti podcastit, nyt viime viikonloppuun kävin jo tosiaankin Ahvenista FDS-kisassa ja nyt tänne oli, että otetaan kamera mukaan ja katsotaan mitä tästä saa tarinaa otettua välissä. Niin ei tää ole muuta kuin ottaa vaan se kamera ja kun tulee se hetki ja on se tauko, että ei ole kisa vielä alkanut, niin pitää mennä ihmisten luo juttelemaan ja tekee tämmöstä vähän niinku kulissien takaa osuutta, että käydä haastattelemaan niitä ihmisiä, mitä ei normaalisti haastatella. No siis se on ihan totta ja niin. Ja kyllä tää tässä siis oikeasti kun me nyt saadaan vaan tää, siis meillähän oli ihan täydellisen paska talvi ja nyt tää kesä ei ole vielä startannut, mutta muutama hassu viikko niin on juhannus, eikö sen jälkeen tuu kesäkin, niin. No toivottavasti. Ja sit miettii, että onko tää nyt meidän tämän kevään drifting-tapahtumista, onko tää nyt sitten numero 4 vai 5? Hyvinkää, sitten oli Lahti. Tää on 4. Tää on 4, niin, joo. Koska ensi viikonloppu on 5 ja sitä seuraavan viikonloppu on sitten jo Masters ja sitä seuraava on Vermo ja sitten onkin jo juhannus ja silloin on Madnessit ja juhannuksen jälkeen on FDS ja sen jälkeen me ollaan... Siinä Kymiringi silloin... Se on Pro 2 ja sitä seuraavan viikonloppu ollaan Ahvenistolla Prota ja ei tässä nyt niinku näyttää se, että heinäkuun loppupuolella saattaisi olla vapaa viikonloppu. No joo, ja sitten se menee aika pitkälle syksyyn, kun sarjat on ajettu, mutta annetaan paukkua. Onhan toi niinku kokonaismäärä kisoille ja sit mitä on höntsätapahtumia ja kaikkia niinku rengastien jutut oli 3 viikkoa sitten, kun oli täällä ja niin kyllä toi laji näkyy ja kyllä se tuntuu ihmisiä kiinnostavan. Ei muuta, pidetään naamat hymissä ja annetaan paukkua. Joo, just näin. Hei, kiitoksia Marko ja jatketaan touhuilua. Jees, näihin kuviin, kiitos. Timo, huomenta. Mä oon tässä käynyt kaikkia muita jo jutustelemaan, mutta Aurinko paistaa silmillä niin, lasi. Joo.
eikä näin ne punaiset silmät, kun se on kumminkin eilen saunalta rajutti Anssin kanssa. Totta, niin... Anssilla oli kyllä hyvä ja lämmin sauna. Joo, kyllä meidän kelpas siellä olla. Ja tätäkin kautta kiitokset Anssille majoituspolitiikasta. Oli vimpa päällä ja oli kuule pizzat meille leiponut. Ja omiin pikkukätöiset metrin pizzat. Metrin pizzat, mutta oli toimivat ja oli onneksi käynyt hakea K-kaupasta, kun se tietää mun valikoimaa. Mä olisin varmaan maistanut, jos se olisi ollut osuuskaupan pizzaa. Niin. Mutta kyllähän täällä on, ja täällä tälle päivälle jo keli on muuttunut oikein kelvolliseksi. Täällä on ihan laadukasta ajamista. Nyt on tietysti taas tämmönen hetki, kun on parempi haastatella se, valitettavasti rajalla tonni meni seinään. Joo, pikkupoksuja tässä on tullut tälle aamulle, mutta on ihan erinäköistä toimintaa kuin eilen siinä märällä. Niin. Juu. Ja ilmeisesti säätiedotuksia seuranneet ihmiset sanoo, että tänään täällä pitäisi olla niinku keli kunnolla. Perkele, kun on taas helppoa tää kuvaaminen. Mä en oo onneksi kuvaaja, mutta tää on tällaista. Joo, keli pitäisi olla hyvä ja sopiva pikkuinen tuulenvire käy, niin ei jää savuhaitoille tohon radalle. No se olisi todellakin toivottavaa, kun mä just tossa kattelin äsken, oli joku semmonen vähän tyynempi hetki, niin toi kakkosklipin ensimmäiset savut paria jos jää, kun sinne mennään 10-klipille, niin se on ihan savupatsas. Joo, kyllä se vähän meinaa olla, mutta jos tuulee silleen niin kuin nyt, niin ei tule olemaan ongelma. Joo. Eihän se on kaikille sama homma sit, jos se tuuli pysyy jollain tasolla. Niin. Joo, siihen kun keli kirkastuu, aurinko paistaa vähän vasten silmiä eikä tuule yhtä, niin sitten voi järjestyä vähän hassuhauskoja tilanteita siinä. Joo, sit sinne pitää jotain ropellia melkein hommaa. Mutta... No onhan tuossa tuo yksi helikopteri, niin pistää se tuohon viereen pyörittämään. Niin, eiköhän tuo enimmät savut siitä hävitä. Totta. Tai siinä vaiheessa aina kun on kakkosklippi ajettu, niin helikopteri käy pyyhkäisee siitä yli matalalta. Ja menee tonne kytikselle. Niin, meillä on ratkaisu. Ja näyttäisikin aika hienoa. No just tää. Eihän tämähän on simppeli kuvio. Niin joo. Vittu täällä pitää droneja tarvita, kun otetaan ihan oikealla vispilällä. Niin no, niiden dronet, niissä on niin pienet ropellit. Just näin. Me kiusaat tuota yhtä, se on laittanut oikein painipaidan päälle. Niin. Käyhän näyttämässä pohjalaiselle, että miten sitä oikeesti painittaa. Come on, tiikeri! No, mitä painia? Woo! Varokaa mun pesäpallon mailaa. Niin no, missä sun puukko on? Mä käytän semmoista. Okay. Typerä stereotypia. Niin no, mutta toi paita ei oo. Eikö se ole upea? Siis haluatko nyt niin rehellisen mielen? Joo, mutta eihän mä nyt tätä voi laittaa, tietsä, missään niinku Oulussa tai Hämeenlinnassa päälle. I have a one chance, koska meillä on vaan yksi Seinäjoki-kisa. Okei. Tää on sit nauhalla. Niin. Et toi ei oo sit muualla päällä. Mitä se on Oulussa sit? Vihaajat vihaa. Niin no, mikäs se olisi Oulun sit niinku teemapaita? Nyt jos mietitään tälle eteenpäin. Mitäs Oulussa tapahtuu? Pelkääkönä poliisi, joukkona piemä. Piimäpaita. Onko nää Oulusta? Pelkääkönä poliisi. Sä voit joku Antti tuosko fanipajolla. No, mä rakastan Antti. Vai oliko se Rovaniemi? Joo, Tuisku on Rovaniemeltä, joo, mut se on ihan lähellä jo. Samalla puolella. Mika ja Eetu. Kauhea pauke häiritsee meidän vlogin tekemistä. Oisko nää ajaa vähän hiljempaa? No joo, eikö tää. Ja me voitais näyttää kädelle, että nyt voi ajaa. Ei voidakaan sitä haastatella. Tylsää. Nukuiko hyvin? No en oikein. Aha, jännittikö sua tää ei päivä? oikein. Vähän semmonen kävi niin ylikierroksilla, kun loppui se päivä kuitenkin niin myöhään. Joo. Niin kävi jotenkin niin silleen kierroksella, että joskus 1:45 ehkä menty nukkuun ja sitten 10 heräsin. 10? Joo. Herran jumala. Mun oot sä heräsit? Vähän jälkeen 8. Joo, hyvin. Ja mä menin joskus 2 aikaan nukkuun. Miten sä näytät noin hyvältä? Se on luonnon kaunis, vähän niinku hirvi. No niin. Se on se. Miksi mä en oo? Ikävää. No me voidaan rupea kutsua sua hirveksi. Ihan sama. Kaikki käy. Paitsi se yksi, miksi sua ei saa kutsua. Se ohjeistus on tullut. Niin. Joo. Ei kerrota Jontsu sulle. Ainakaan tässä kun on nauhuri päällä. Joo. Hyvin se yrittää poseraa.
Mulla on vähän tämmönen girly girl mun Jussi-paita päällä. Sulla on sama tukka kuin eilen. Oot sä tehnyt uusi? Ei oo. Okei. Hyvä. Mä oon käynyt aamulla kampaajalla, tehtiin vaan sama totta kai joo. Voidaan saada klappi sitten. Voidaan leikkaa eilistä ja tätä niin, no joo, kyllä. Selityksen maku. Ai Tolppanen. Moro. Morjes. Kato, piuhääjäkin tulee just sopivasti, kun laitetaan nauhoitus päälle. Morjes Emil, just pistin nauhuri päälle. Pääsit kato kuvaa tällekin päivälle. Toistamisiin. Me rupee olemaan taas hyvä malli. Tästä harjoitukset just tässä kohtapuoliin loppuu. Ilmeisesti aikataulu on pikkasen venähtänyt. Kello näyttää 14.30 ja tähän aikaahan piti lähteä käyntiin jo 3.2, joten... Olet väärässä, kello on 13.30. No niin, no ilman kosmut. Mulla on todistusaineisto. Meidän selostamot telkkari näyttää. Joo, tuolla itse asiassa nyt kun mä katson Mercedeksen näyttöön, niin siellä lukee. No ei tässä sit oo. Sittenhän meillä on vielä tunti aikaa Top 3.2 alkuun, mutta oletin, että tää telkkari on oikeassa kelloajassa, mutta se menee jotain Moskovaa aikaa vissiin sitten. Jonkun verran romua tullut tässä tämän päivän reeneissä. Se oli toisaalta odotettavissa. Keli on tosi jees tää Seinäjoella. Keli on nyt kyllä enemmän kuin hyvä. Aurinko rupesi paistamaan ja pikkuinen tuulenvirekkää, niin oikein bueno ilma. Kyllä, ja tuo tuulenvire on todella tärkeä siihen, että tuot kakkos kautta 10 klipiltä, niin se savu ehtii mahdollisesti hävitä sen jälkeen, kun kakkoselta on lähdetty pois ja mennään uudestaan sitten ton kiepin jälkeen. Niin. Joo, kyllä se täällä on tärkeä, varsinkin pari ajovaiheessa tosiaan sitten, kun 2 autoa työntää sitä savua jo aika lailla. Kyllä. Tuossa aikaisemmin mulla osui, kun nauha pyöri, niin osui Jeppe Airaksi se valliosuma ja kyllä se oli niin paha, että Airaksi ne on keskeyttänyt, mutta käsittääkseni ei vielä tälle päivälle muita keskeytyksiä ole, vai onko sulla parempaa tietoa? Ei ole tullut ainakaan mitään tietoa eikä ole niin kovia kopsuja nähnyt, että kyllähän siellä on perään hierottu betonia enemmän ja vähemmän, mutta ei ole mitään niin vakavaa muilla käynyt, että Airaksisella oli kyllä kova töötti ja katsotaan saako vielä siitä Volvosta auton tehtyä, mutta aika näyttää sen, kunhan pääsevät pajalle ruuvaamaan sitä. Joo, kyllä se näin on. Sattu joo justiinsa. Ainoa hetki, mitä mä oon kuvannut tässä viikonlopun aikana radalla tapahtuvaa oikeastaan, niin siellä heti tärähti, että se on nyt videolla, mutta tästä lähtee kohti tämän päivän kilvaajoja. Mutta on hienosti porukkaa tietysti löytänyt paikan päälle, nyt on lauantai-päivä, niin kyllähän tää kelpaa ja ihan näyttäisi olevan tasokkaat kinkerit tulossa. Nyt siellä taitaa sitten olla 27 kuljettajaa kaaviossa, kun eilen sitä katsottiin, että 28 keräs pisteitä ja Tino Lehto, Sami Tammi lähti kotiin kesken kaiken, mutta ei siinä. Tää ei oo kisakooste. Kisakooste tulee erillisellä jaksolla, niin Kyllä, ei mitään, me ruvetaan valmistautumaan pikkuhiljaa kaaviovaiheeseen meidän osalta, että keretään vielä vähän syömään ja käydä vessassa ja katella hommelit valmiiksi täältä, niin päästään sitten töihin. Joo, kyllä meidän kelpaa Bayerkaari. Mersu on täällä käynnissä ja meillä on selostamassa mukava viileä ja hyvä äänieristys Carsportti tehnyt, niin täällä meidän kelpaa olla. Todellakin, ei tästä voisi paljon parempaa ollakaan. Justiinsa näin. Me jatketaan. No me. Tauko paikalla. Harjaukset, viimeiset clippingboxien maalaukset ja Top 3.2 tälle päivälle käyntiin. Käydään kattoo meidän ohjaajan fiilis. Kaikki mallilla. Kaikki mallilla. Tekniikka toimii ja kisatekeminen maittaa. Täällä on keli kunnossa, porukkaa hyvin paikalla. Kamerat on viritetty ihan viimeiseen tikkiin, niin meille tulee todella loistavaa tuotetta. Hieno päivä. Nyt kun tää tulee ulos, niin Flying Finnistä voi katsoa jälkilähetyksenä mitä se oli, että ollaanko me puhuttu paskaa, eihän me, tai siis aika usein me sitä tehdään, mutta tässä kohdassa me ei sitä tehdä. Priimaa tulee. Priimaa tulee, se on tällaisia tekijöitä tulevaa priimaa, ei auta vaikka kuinka yrittää. Mut joo, täällä on tekniikka valmiina. On laitetta, on systeemiä ja on Red Bullia ja kaikkea, niin
Kyllä meidän kelpaa. Firecar, niin pikkasen on pölyiseksi päässyt nämä meidän selostuskopit, mutta on mahtavat puitteet niittenkin puolesta. Yleisö rupeaa olemaan. Viimeisiä mainoksia levitellään ja kuvaajat taas hakee hommat mallilleen, mutta eiköhän me tästä kohta mennä kaaviovaiheeseen. Otetaan vaikka tähän kohtaan tämän päivän sisääntulojuonto, minkä Jane meille teki tuolta Dudesonin parkin puolella. Laittakaa kommentteja, mitä te tykkäätte noista. Jane pakottaa muut ja Tolppasen kaiken maailman hölmöilyjuttuihin, mutta tommos tulee, mutta ei mitään. Palataan. Drift SM Pro kaaviopäivä Seinäjoella käynnistyy. Leiska on valmis, Timo on valmis, mä oon valmis. Toivottavasti säkin. Tervetuloa. Hei, kisa on loppu. Tervetuloa. Ykkösketju. Katsomaan. Ne ollaan me. Joo, sit me ollaan ensi viikon loppuun sit kakkosketjussa. Timo sanoi, että jos ollaan jo valitettavaa siitä, niin voi Timon kanssa neuvotella. Kaukonen kuuluu kakkosketjuun. No mut Pro 2 on kakkonen, niin kyllähän se tavallaan on kakkosketju. Mun mielestä on logiikka. Ja joka joukkueessa on vaan yksi ykkösketju. Totta. Ja joka joukkueessa mä kuulun ykkösketjuun. Joo, totta. FDS on sit kolmosketju. Mut se on taas toinen tarina. No se on eri asia, me ollaan siellä ykkösketju kyllä. FDS:n ykkösketju. Yes. Joo. Niin. No mut hei. SM ykkösketju pistää hommaa pikkuhiljaa pakettiin. Olihan kinkeri. Oli tosi hyvä viikonloppu niin kuin ekaksi viikonlopuksi, että aina on parannettavaa kaikilla ja kaikessa. No meillä tosi vähän. Mut vähän. Vähän aina on. Mutta otetaanko me risuja ja ruusuja vastaan tämän videon kommentti? Sen kun laitatte. Voi olla, että me kommentoidaan siihen, mutta rakentavaa palautetta. Ei, kun ihan paskaakin palautet saa laittaa. Paskaa palautteeseen vastataan paskasti. Janekin tulee sinne vastaan tuben puolelle. Mä tuun trollaamaan. Heijaa, olipa reissu. Nyt tää mun V-logi Seinäjoen reissusta loppuu tähän, koska tää mulla on tarkoitus ajaa ulos ennen podcastia, mikä tulee keskiviikkoon ulos, koska me lähdetään seuraavaksi Timon kanssa etsimään meille äänityspaikkaa, missä me saadaan painaa pakettiin toi kisakooste. Kyllä. Se tulee myös sitten äänituotteena podcastina ja YouTubeen, mutta tää tulee pelkästään YouTubeen. Tämmönen reissu. Laittakaa myös palautetta siitä. Tykkäsittekö tämmöisestä helvetin hölmöilystä? Ja mites Jane, sä olit hyvä? Sä lopetit viimeksi tosi hyvin se Tätä video. sai tällä rahalla. Ei, kun se... Mitä pitää tehdä? Okei, no niin. Tykkää tästä videosta, muista seurata Leiskan kanavaa ja heitä kommentteja. Moro! Niin, sori mä unohdin. No lisätään vielä se. Jane Official. Kauppa.leiska.fi. Sekin on hyvin. Ja Timppatek. Laittakaa meidät kaikki somessa. Timppatek, Jane Official, Leiska. Moi moi! Nähdään.